Aloitamme verkkoasemalla videojuttusarja, jossa on tarkoituksena joka kuukausi haastatella yhtä asiakastamme. Minä olen Kari Maikkola ja toimin verkkoasemalla tällä hetkellä myyntipäällikkönä. Tässä sarjan ensimmäisessä jaksossa haastattelen pitkäaikaista asiakastamme Katriina Otsamoa, joka toimii oululaisessa Juno Medicalissa. Katriina kertoo nyt seuraavaksi kokemuksiaan meidän asiakassuhteesta ja tuotteemme käyttäjän. Kertoisitko näin ihan aluksi ensiksi vähän tarkemmin itsestäsi ja toimenkuvastasi Juno Medicalille? Juno Medical on oululainen terveysteknologia startup. Tänä vuonna oikeastaan on alettu toimimaan ja olen siellä toimitusjohtajana ja myöskin yrittäjänä. Meitä on yhteensä 3 henkeä. Elikkä teillä on vielä lyhyt historia tässä yrityksessä, mutta meidän keskinäinen asiakassuhde eri yritysten kautta on huomattavasti pitempi. Elikkä kertoisitko kauanko olet nyt yhteensä käyttänyt verkkoaseman julkaisujärjestelmää? Mä olen käyttänyt verkkoaseman julkaisujärjestelmää 10 vuotta. Tämä on nyt 4. työpaikka, jossa se on käytössä, ja joka ikisen niistä olen hommannut tämän julkaisujärjestelmän. Se on hieno kuulla sillä, että tuote- ja yritys- ja asiakassuhteemme on miellyttänyt näinkin pitkään ja toivottavasti myös tästä eteenpäin. Kerrotko, kuinka usein esimerkiksi päivität sisältöä julkaisujärjestelmällä ja millaisia muita toimenpiteitä teet tuotteella? Joo, minä olen meidän yrityksessä ainoa henkilö, joka tällä hetkellä päivittää sivuja, ja minä teen sitä vähintään kerran viikossa, joskus jopa päivittäin. Ja olen myös päivittänyt sivuja kommunikaattorista, eli mobiilisti. Se on hieno kuulla, että se toimii myös mobiilituotteella. Itse en ole siellä rohjennut kokeilla, koska oma puhelimeni näyttö on sen verran pieni, että siinä voi tulla tiettyjä ongelmia, mutta sinänsä tuotteessa ei ole mitään syytä, miksi sitä ei voisi mobiilisti ylläpitää, koska se toimii normaalisti web-rajapinnan yli. Olisiko sinulla jotakin, mitä haluaisit korostaa, mikä on kaikkein parasta tuotteessa omasta näkökulmasta? Minä pidän siitä, että se on rakennettu moduuleista. Että voi päättää ensin hankkia tietyn osan moduuleja ja sitten voi hankkia lisää, kun tulee lisää tarpeita. Ja niin kuin tiedät, niin minä olen tässä vuosien varrella aina vaan lisännyt niitä meidän moduuleja. Yleensä kukaan ei halua luopua jostakin jotakin hankkinut, mutta toisaalta se tarkoittaa tosiaankin, niin kuin Katriina kertoi, sitä, että ei tarvitse välttämättä ottaa hyvin laajaa kokoonpanoa heti kättelyssä, vaan tosiaan voi kerryttää sitä oman tarpeensa mukaan ja kasvattaa samaan mukaan kuin omaa liiketoimintaa ja tarpeet kasvavat. Puhumattakaan, että teidän moduulithan on kehittynyt tässä matkan varrella, että alussa ei tietenkään ollut blogia, nyt on. Kyllä, toki jos puhutaan vuosituhannen alusta, jolloin Katriina on ensimmäisen kerran tullut tuotteemme käyttäjäksi ja asiakkaaksemme, niin maailma on siinä mielessä ehtinyt varsinkin tässä sähköisessä liiketoiminnassa ja internetmaailmassa muuttua jo moneenkin kertaan. Mutta yritämme pysyä kehityksessä mukaan. Olisiko sinulla mielessä jotakin ominaisuuksia tai muuta, mitä haluaisit, että tuotteeseemme kehitettäisiin nyt tällä hetkellä? Mitään erityisiä pyyntöjä minulla ei ole, mutta ehkä jatkossa voisi olla tämmöinen piirre, että sosiaalisen median eri ulottuvuudet olisi niin kuin yhden napin painalluksen takana. Eli klikkaamalla jotain, niin saisin suoraan jonkun Facebookin, Twitterin ominaisuuksia sinne sivulle. Kyllä, tämä on hyvä tietää ja olemme sen tiedostaneetkin, että näitä varmasti jossain vaiheessa on tulossa. Tällä hetkellä on yleisesti ottaen, ne eivät ole kovin yleisiä, mutta on selvää, että nämä sosiaaliset mediat, yhteisölliset mediat tavalla tai toisella tulevat mukaan myös tämän tyyppisiin tuotteisiin. Haluaisitko kertoa sitten jotain meidän kokemuksista meidän asiakaspalveluun liittyen? Verkkoasemalla on yksi parhaita asiakaspalveluita, mitä olen koskaan kokenut. Eli teiltä on kyllä saanut apua. Ja silloin kun soittaa, niin aika lailla tuntee ne ihmiset, ketkä siellä voi vastata puhelimeen, ja yleensä apua saa niin samana päivänä tai sitten seuraavana päivänä viimeistään. Tuo kuulostaa todella hyvältä ja sanoisinko näin, että olemme tämän asiakaspalvelun tiedostaneet itsekin eräksi aivan meidän keskeiseksi kilpailueduksi ja pyrimme sitä myös jatkossa ylläpitämään vähintäänkin samalla tasolla ja jopa kehittämään. Se on oikeasti meidän strategian keskeisiä kulmakiviä. Olisiko lopuksi jotakin muuta terveisiä vielä meille yhtiönä ja Oululaisille?
ammattilaisena toimimaan. Jatkakaa samaa mallia, että vaikka yritys kasvaa, niin älkää luopuko tuosta ihmisläheisestä asiakaspalvelusta. Kiitoksia. Tämä pidetään mielessä jatkossakin. Sitten ihan viimeinen kysymys, että miten työpäiväsi jatkuu tästä eteenpäin? Aion tehdä toisen videon. Me osallistutaan meidän uudella tuotteella semmoiseen Brand New Awards-kilpailuun Euroopassa. Sitä varten tehdään esittelyvideo. Ei muuta kuin onnea matkaan. Tämähän meni hyvänä esiharjoitteluna sitä varten. Kiitos. Kiitoksia, Katariina. Kiitos.